Ole hyvä. Joo, hei vaan. Kiitoksia. Mä oon tosiaan Tuuli Aaltonen, FCG suunnittelu ja tekniikasta insinööritoimisto. Mä teen ihan niin tota, käytännössä työkseni näitä maaperän sedimenttien haitta tutkimuksia ja sitten pilaantuneen maaperän kunnostuksen suunnittelua ja sitten ollaan myös ihan niin kuin kunnostuksen valvonta, hommissa. Ja nyt tänään Tänään puhun erityisesti näiden venesatamien kannalta, kannalta tästä maaperän pilaantuneisuudesta. Tässä nyt on jo aikaisemmissa esityksissä lyhyesti käyty näitä yhdisteitä, että mitä, mitä haitta-aineita maaperän venettelakoilla voi päätyä, eli noita erilaisia raskasmetalleja, noista myrkkymaaleista, sitten orgaanisia tinayhdisteitä, sitten toki Venesatamatoiminnassa niin on muunkinlaisia haitta-aineita, puunsuojakemikaaleja kemikaaleja puuveneitten, puuveneiden huollosta ja sitten tietenkin nämä tyypilliset ihan öljyjätteet, liuottimet, polttoaineet, sitten maalijätteet ja muut. Mutta minulla on sellainen käsitys, että nykyisin tuo jätehuolto pääasiassa aika hyvin toimii Suomessa venesatamissa, vaikka tuossa nyt edellisessä esityksessä olikin hurjan näköinen kuva, mutta, mutta, se ei ole niin, niin iso ongelma, maaperän pilaantuminen enää joillain jäteöljyillä tai semmoisilla, ei niitä kukaan enää, enää niin kuin tarkoituksella laske maaperään, mutta sitten nämä, nämä maali, myrkkymaaleissa olevat aineet niin edelleenkin maaperään voi päätyä. Miten maaperän pilaantuneisuus sitten Määritellään. se nykyisin määritellään sillä tavalla Suomessa, että pitää olla haitta-aineita siellä maaperässä, mutta se ei yksin, yksin tee maaperää pilaantuneeksi, mutta täytyy olla, täytyy olla joku riski aiheutua niistä haitta-aineista, eli jos ne aiheuttaa vaaraa tai haittaa ihmisen terveydelle tai sitten ympäristölle, ekologista riskiä, jos siellä on jotain kasvillisuutta, eläimiä, mitkä kärsii sit niistä haitta -aineista. Tai sitten kolmas kriteeri on kulkeutumisriski, eli jos on haitta-aineita tietyllä alueella maaperässä jossain vaikka venesatamassa ja sitten ne pääsee kulkeutumaan sieltä vaikka mereen, mereen ja edelleen tai sitten ihan maaperässä jonnekin vaikka pohjaveteen, pohjavesialueella ja niin edelleen. Eli, eli on ne edellytykset, eli jos on jotain vaikka kuparia jossain syvällä maaperässä ja kukaan sille ei altistu siellä, niin sitä ei enää Suomessa tällä hetkellä käsitetä, käsitetä niin kuin semmoiseksi tapaukseksi, että siihen täytyisi jotenkin reagoida. Ja 2007 muuttu lainsäädäntö tämän maaperän pilaantuneisuuden kannalta ja silloin annettiin valtioneuvoston asetus maaperän pilaantuneisuuden ja puhdistustarpeen arvioinnista. Ja siellä Siinä asetuksessa määriteltiin kolme eri pitoisuustasoa useille haitta-aineille, jonka ylittyessä sitten maaperä lähtökohtaisesti katsotaan pilaantuneeksi. Ylempi ohja sitä käytetään tuommoisilla teollisuusalueilla, liikennealueilla, semmoisilla alueilla, missä ei ole mitään erityisen herkkää toimintaa. Sitten alempi ohja-arvo, sitä käytetään yleensä, jos on asuinalue, asuinalue semmoinen, missä paljon ihmisiä, ihmisiä oleskelee, niin sitten käytetään tota ja sitten on kynnysarvo, mikä on sitten kaikista pienin arvo ja sen alapuolella, jos on pitoisuudet, niin sitten, sitten ei mitään maaperän pilaantuneisuutta ole olemassa, vaan se maaperä katsotaan pilaantumattomaksi ilman riskinarviotakin. Ja nyt voi ajatella, että venesatamissa sitten yleensä se on tuo ylempi ohjaarvo, mitä, mitä katsotaan, mutta jos on sitten taas semmoinen alue, missä paljon, paljon ihmisiä liikkuu, joku venesatama, missä lapset leikkii sitten siellä veneiden välissä ja muuta, muuta niin, niin silloin voidaan myös ajatella, että tuo alempi ohja semmoiseen tila tilanteeseen sitten paremmin. Ja tämä ei nyt varmaan näy kovinkaan pitkälle, mutta tämä on vain esimerkki otettu siitä valtioneuvoston asetuksesta, eli aika paljon noita eri haittaineita aineita on, mille niitä ohjaarvoja on asetettu ja täällä nyt on tämä kupari, mitkä jo todettiin, että niitä on noissa myrkkymaaleissa käytetty ja sitten myöskin tributyylitina ja tri fenyylitinan summapitoisuus, niin sille on nämä ohje- ja kynnysarvot asetettu. Ja minkälaisissa tilanteissa sitten tätä maaperän pilantuneisuutta yleensä lähdetään selvittämään, Ihan maaperätutkimuksiakaan ei kovin monissa paikoissa ole tehty ja sitten myöskin se kunnostustarve, niin ei kauhean paljon venettelakoita ole tällä hetkellä vielä maaperää kunnostettu sen maaperän pilaantuneisuuden takia. Niin yleensä ne herätteet, että minkä takia tähän lähdetään, niin on jonkinlaiset kiinteistökaupat, esimerkiksi maa-alue myydään, vaihtaa omistajaa tai harkitaan sitä, että, että, olisiko siinä tämmöinen tulossa sitten vuokrasopimuksen päättyminen tai muutokset. Eli monestihan pursiseurat esimerkiksi toimii vuokratulla alueelta, vaikka kaupungilta vuokrattu alue, ja sitten jos se vuokrasopimus on katkolla, niin silloin tämä vuokra isäntä saattaa edellyttää, että niitä maaperätutkimuksia tehdään. Ja sitten periaatteessa myöskin voi määrätä, että vuokralainen sen alueen maaperän kunnostaa siinä vaiheessa, varsinkin jos vuokrasopimus loppuu. Sitten jos on jonkinlaisia rakennustöitä tulossa sinne alueelle, eli rakennetaan joku rakennus, laituri, putkilinja, mitä tahansa, mikä edellyttää sitä, että joudutaan tekemään kaivutöitä, eli kaivetaan sitä maaperää, niin silloin jos on riskiä, että se maaperä on pilaantunutta, niin silloin se pilantuneisuus täytyy huomioida siinä vaiheessa. Ja pilaantuneen maaperän kaivu on semmoinen toimenpide, mikä, mikä periaatteessa ympäristöviranomaisten lupaa edellyttää. Eli tuommoisiin hankkeisiin, jos on venesatama, missä sitä pilaantuneisuutta todennäköisesti on, niin kaivutöitä siellä ei saisi tehdä ilman, että asiasta jutellaan ympäristöviranomaisten kanssa. Nämä on ne tyypilliset, tyypilliset tapaukset, mutta sitten neljäntenä tai viidentenä lisäsin tuohon ihan viimeiseksi tuon pilaantumisen aiheuttamat ympäristö- ja terveysriskit. Eli se ei yleensä ole siinä herätteenä kuitenkaan. Suomessa ei ympäristöviranomaiset juurikaan ole vielä, vielä sellaisia vaatimuksia tehnyt, että alueen omistajalle tai haltijalle toimijalle tulee sanomaan, että, että nyt teidän täytyy tutkia tämä alue, jos ei ole mitään niin kaivutöitä tulossa tai muuta. Mutta se saa nähdä, mihin, mihin, tilanne etenee. Sitten vielä tästä kunnostamisvastuusta, niin ympäristönsuojelulaissa sitten on taas näistä asioista, näistä asioista puhuttu, ja siellä on maaperän pilaamiskielto, eli se on ihan laki, lakimääräys, että maaperään ei, ei semmoisia haitta-aineita saa päästää, mitkä sitä maaperää voi pilata. Ja sitten toisaalla myöskin on sanottu se, että vastuu siitä puhdistamisesta on ensisijaisesti sillä pilaantumisen aiheuttajalla. Eli tässä tapauksessa, jos joku pursiseura siellä toimii tai yksittäinen ihminen sitä, niitä haitta-aineita maaperään päästään, niin silloin vastuu ja myöskin kustannukset siitä mahdollisesta puhdistamisesta niin on, sen, on sen pilaantumisen aiheuttajalla. Ja tuo on aika yksilitteisesti, yksilitteisesti, kyllä määritelty näin tuolla ympäristönsuojelulaissa. Sitten mulla on tässä yksi, yksi kohde, missä niin tota, viimeksi nyt ihan syksyllä tehtiin maaperän pilantuneisuustutkimuksia. Mä muutaman asian siitä, siitä voin kertoa teille. Se oli tuommoinen venetelakka, missä oli useita kymmeniä vuosia venetelakkatoimintaa harjoitettu. Tuolla on niin kuin kaupallista toimintaa ollut myöskin, eli tämä ei nyt ole ihan, ihan, semmoinen pieni, pieni tavallinen pursiseura, mutta semmoisetkin kohteet, mitä on tutkittu, niin kyllä niitä haitta-aineita siellä on joka tapauksessa, mutta nämä pitoisuudet saattaa tässä nyt olla vähän dramaattisempia kuin sitten ihan joka kylän vene satamassa. Toi oli noin 9000 neliötä tuo alue, mitä me tutkittiin, ja sinne 12 koekuoppaa tehtiin ihan kaivin koneella, ja sitten niistä otettiin näytteitä. Näytteitä tuossa on oikealla näkyy, näkyy, valokuva yhdestä niistä, ja tosi tyypillisen venesataman näköistä tuommoista karkeata, karkeeta maaperää, soraa, kiveä. Hyvin, hyvin toimii tuommoisessa venekäytössä, eikä näytä millään tavalla tuo maaperä, jos tuosta katsoo, niin ei näytä mitenkään pilaantuneelta tuo murske, eikä myöskään ole mitään hajua tai siitä ei pysty päättelemään, että pilaantuneisuutta siellä on. Mutta 12 koekuoppaa me tehtiin sinne ja kymmenessä koekuopassa oli ylemmän ohja-arvon ylittäviä haittainepitoisuuksia, eli mikä oli se teollisuusalueen alueen ohjearvo ja sitten yhdessä oli pikkusen pienempiä pitoisuuksia eli alemman ja ylemmän välissä ja sitten yksi kuoppa oli, missä maksimipitoisuudet oli kynnysarvon yli. Ja yhtään sellaista kuoppaa me ei löydetty, missä olisi ollut kaikki haittainepitoisuudet alle tuon kynnysarvon. Ja sitten arvioitiin vielä, että mikä olisi sen haittainen pitoisen, maan määrä, niin tuossa oli 5000 kuutiota suurin piirtein ja sitä vielä rajoitti tuolla alueella se, että osassa Kuopissa kalli oli aika lähellä maanpintaa, eli siellä ei ollut sitä maaperää kovinkaan paljon joka paikassa. Tämä ei nyt ihan kauhean hyvin näy, mutta mä kerron tästä muutaman asian. Tuossa on toisesta koekuopasta kuva tuossa oikealla ja sitten tässä on minkälaisia maakerroksia siinä oli. Eli siellä oli soraa, mursketta tuonne 1,4 metrin syvyyteen asti nykyisestä maanpinnasta ja sitten pieni silttikerros ja sen jälkeen kallio tuolla puolessa toista metrissä. Ja Tämä, tämä kerros tässä, melkein puolitoista metriä, niin se oli täyttömaata sinne tuotu, tuotu jostain tuommoista hyvää, hyvää kantavaa soraa ja mursketta, kun sitä vene venetelakkaa siihen oli rakennettu. Ja sitten tässä on vasemmalla mulla on noita haittainepitoisuuksia. Punaisella on ne ylemmän ohjaarvon ylitykset, eli korkeimmat pitoisuudet. Ja täällä pintakerroksessa kuparisinkki, orgaaniset tinayhdisteet, ne tyypilliset tyypilliset, mitä siellä löytyi sitten seuraavassa kerroksessa edelleen, kupari, sinkki, orgaaniset tinayhdisteet ja sitten täällä yli metrin syvyydessä, niin siellä oli enää sinkkiä, yli ylemmän ohjaarvon, mutta edelleenkin alemman ohjaarvon ylityksiä, eli koko tuo kerros, mikä me tutkittiin, niin siellä haitta-aineita haitta ihan reilusti oli. Ja sitten vielä tästä voi katto tämmöisissä tilanteissa herää tietty kysymys, että kun siellä on täyttömaata, niin, niin onko se mahdollista, että noi haitta on tullut sinne täyttömaan mukana, että se vaan on täytetty huonolla maalla joskus, mutta sitten kun katsoo näitä yksittäisiä yhdisteitä, niin kuparin pitoisuus ylemmässä kerroksessa 1200, seuraavassa 800, alimmassa 200, eli ne pitoisuudet tosi nätisti laskee, mitä alemmaksi mennään, eli kyllä voi päätellä, että se pilaantuneisuus sieltä maan pinnalta on peräisin. Sitten toisena nämä orgaaniset tinayhdisteet, triputyylitina ja trifenyylitina, niin sama juttu täällä on pintakerroksessa 88, seuraavassa 36 ja sitten täällä alhaalla 1. Eli ihan sama tilanne, että voidaan, voidaan kyllä päätellä tuosta, että sieltä maan pinnalta se pilantuneisuus on tapahtunut. Sitten minkälaisia ominaisuuksia näillä tuolla telakalla todetuilla aineilla on ja melko lailla samat aineet ne joka paikassa on, mitä on tutkittu, niin noin haitta-aineet, se hyvä puoli niillä on, että ne ei haihdu, eli jos sinne oleskellaan sillä alueella tai rakennetaan, vaikka on rakennettu joku talo siihen päälle, niin ei sinne huoneilmaan kulkeudu. Ja liukosuus ja liikkuvuus maaperässä on kohtalaisen vähästä, mutta niin kuin tuosta äskeisestäkin pysty päättelemään, että kyllä ne siellä jossain muodossa kulkee. Eli juenneena tai sitten tuommoisessa karkeassa maassa niin ihan yksittäisinä niin hiukkasina veden mukana. Sitten minkälaisia, terve minkälaisia riskejä tuosta voi aiheutua, niin terveysriskit tietenkin sille pintamaalle, jos, jos, siellä sen maan kanssa jotenkin puljataan tai sitten tuulisella säällä, kuivalla säällä pöly, pöly nousee maasta ja sitä hengitetään siellä alueella tai sitten No, maan syöminen se nyt on semmoinen termi, mitä käytetään, mutta se tarkoittaa sitä, että jos maata jostain syystä nyt joutuu tuonne ruoansulattuun selimistöön. Pikkulapset voi toki syödä ihan sitä itsekseen, mutta kyllä sitä hanskoista tai mistä tahansa niin voi toki joutua aikuisellakin jonkunlailla. Sitten se kulkeutuminen. Pölyn mukana voi kulkeutua kauemmaksi tai pintavalunnan mukana. Ne haitta-aineet sitten mennä, mennä mereen. tostakin me otettiin muutama sedimenttinäyte siitä sen ihan laiturin vierestä, niin siellä oli kyllä sedimentissä myös noita samoja yhdisteitä, että jollain ne on kulkeutunut sinnekin. Osa on tietty voinut kulkeutua tai siis sitten suoraan niin kuin, irrota noista veneistä, mitä siinä on pidetty. Sitten haitta-aineiden liukeneminen ja kulkeutuminen pohjaveden mukana, jos, jos pohjavettä sillä alueella on. Sitten erilaiset ympäristöriskit, kasvit ja eläimet. Noin nyt ei kovin merkittäviä yleensä nuo ympäristöriskit ihan tuommoisella venettelakka käytössä olevalla alueella O, Mutta sitä kautta, että jos niitä haitta vaikka mereen päätyy, niin sitten ne ympäristöriskit siellä tulee. Sitten minkälaisia kunnostusvaihtoehtoja tuommoiselle pilantuneelle maaperälle on, jos siihen jostain syystä joudutaan sitten lähtemään. Tyypillisin ja ehdottomasti eniten Suomessa kaikkia pilantuneen maan kohteita on kunnostettu ihan massanvaihdolla, eli kaivetaan kaivinkoneella pilantuneet maaneet pois ja toimitetaan ne johonkin luvanvaraiseen vastaanottopaikkaan. Laitetaan puhdasta tilalle ja se on sitten siinä. Kuljetusmatkat on hyvin pitkiä noita vastaanottopaikkoja. Tällä hetkellä Helsingistä pilantuneita maita kuljetetaan Kotkaan, Forssaan, Valkeakoskelle. Ei ole ihan tässä, tässä lähellä MS-suolle jotain, mutta sinnekään ei juuri isoja pitoisuuksia pystytä ottamaan. Tämä on se tyypillisin, mitä on tehty. ja Tämä on sitten semmoinen toimenpide, niin kuin mä sanoinkin, niin kaivaminen, mikä tahansa pilantuneemaan kaivaminen, niin vaatii ympäristöviranomaisen luvan. Sitten toinen, toinen kunnostusvaihtoehto, mikä tämmöisellä venetelakka-alueella voisi ajatella, niin on se, että jos on semmoinen telakka, niin kuin Suomessa niitä paljon on, että minkälaista päällystystä siinä pinnassa ei ole, niin joko joko asfaltointi, jonkunlainen päällystys sille alueelle, tai sitten jos halutaan vain niitä terveysriskejä pienentää sen pilantuneen pintamaan osalta, niin kyllähän sekin helpottaa hetkeksi, jos siihen laittaa jonkun 30 senttiä vaikka puhdasta maata päälle. Mutta se ei toki poista sit sitä, että jos edelleenkin se pilaava toiminta jatkuu, niin sitten sinne niitä haitta-aineita pääsee ja se pintamaa pikkuhiljaa pilaantuu taas uudestaan. Tää niin, tota, jos tuommoinen puhdas tai tiivis kerros tuonne pintaan rakennetaan, niin se tosiaan sen pölyämisen kautta terveysriskin poistaa oikeastaan kokonaan, mitä ihmiselle tuosta maaperästä voi aiheutua. Myöskin jos asfalttikerros vaikka laitetaan, niin silloin toi kulkeutuminen maaperässä, vettä kun ei pääse siitä menee läpi, niin se riski aika lailla siitä pienentyy. Pienentyy jos tämmöinen tehdään, että vaikka edelleen aktiivisessa käytössä oleva alue asfaltoidaan ja sitten sinne asfaltti laitetaan ja edelleenkin veneen pesua vaikka tehdään siinä eikä minkäänlaista vesien keräysjärjestelmää ole, niin silloinhan se riski vaan oikeastaan siirtyy tai ne haittaa ne, että siirtyy suoraan mereen, jos ne kulkeutuu pintavalunnan mukana sinne, että se ei, niin kuin sitä, sitä tilannetta ei kyllä ei kyllä paranna sitten. Ja nämä yhdisteet, mitä, mitä, noista myrkkymaaleista maaperään ja vesistöön päätyy, niin ne ei sieltä juurikaan häviä, että periaatteessa nuo orgaaniset yhdisteet hyvin, hyvin hitaasti hajoaa, mutta tuommoisissa maaperäolosuhteissa, mitä Suomessakin on, niin ei sitä käytännössä kyllä voi, voi juuri häviämiseksi sieltä sanoa, ja sitten nuo raskasmetallit, kuparisinkki, lyijy ja muut, niin niille ei tapahdu yhtään mitään, että ne siellä, ne siellä edelleenkin on. Ja sille, sen takia niin just tämä päällystäminen esimerkiksi kunnostusmenetelmänä, niin se ei niitä taloudellisia vastuita poista, eli silloin se toimija on kuitenkin saattanut ne haittaineet sinne maaperään, ja jos joku alue vaikka, vaihtaa omistaja joskus tulevaisuudessa, niin silloin ne taloudelliset vastuut kyllä on edelleen sillä, joka ne sinne haittaa, että maaperään on saanut. Ja myöskin rajoituksia tuolle tulevalle käytölle, aiheutuu, eli jos jotain kaivutoita tai muuta siellä tehdään, niin sitten nämä haittaineet on aina huomioitava. Sitten vielä lopuksi, niin kustannukset on tietenkin se, mikä aina näissä asioissa kiinnostaa ja myöskin hyvin paljon sitä kunnostustavan valintaa niin ohjaa. Tämä on tämä sama tapaus, mistä mä äsken puhuin, se venetelakka, niin me tosiaan syksyllä tehtiin sinne pilaantuneisuustutkimukset, se maksoi noin 13 000 euroa, se yksi kierros tutkimuksia, 15 koekuoppaa ja sitten haitta-aineanalyysit ja sitten riskinarvio, että aiheutuuko näistä haitta-aineista riskiä. Jos seuraavaksi täällä tapauksessa niin päädyttäisiin kunnostustoimiin, niin tehtiin hyvin karkea arvio niiden massamäärien perusteella, että jos se massavaihdolla kunnostettaisiin, eli pilaantuneet maat kaivettaisiin pois ja kuljetettaisiin asianmukaiseen vastaanottopaikkaan, niin se kustannus olisi tuommoinen 160 000–340 000. -340 000. Toi oli toi haitari sen mukaan, että miten pilaantuneet maat poistettaisiin, eli poistettaisiko vaan ne ylemmän ohjearvon ylittävät, silloin päästäisiin tuon pienempään summaan. Jos poistettaisiin alempaan ohjearvoon asti, niin sitten se olisi yli 300 000 euroa. Toi nyt on vain suuruusluokka. suuruusluokka, mutta isoista, isoista summista puhutaan. Sä pystyt, minkä... Se oli se 9000 neliötä, eli ei missään tapauksessa niin kuin mitenkään valtava kooltaan, jos ajatellaan niin kuin Sitten venesatamia. To, toinen kysymys, niin, niin, niin miten nämä, vedessä olevat sedimentit, niin onko niissä samat ohjaarvot kuin maa, maa? Ei, ei. Suomessa niin, tota, ei ole sellaista lainsäädäntöä, että millä voisi arvioida niin kuin olevien sedimenttien pitoisuutta, että mitkä on niin kuin sallitut rajat ja mitkä ei. Semmoisia ohjearvoja ei ole. Sedimenttien ruoppaus- ja läjitysohje on olemassa, missä on annettu, annettu pitoisuusrajoja, mutta nekin periaatteessa vaan tarkoittaa sitä tilannetta, että jos ne sedimentit ruopataan, niin voiko ne viedä meriläjitykseen meriläjitysalueelle vai onko ne haittaa ne pitoisuudet semmoiset, että ne pitää nostaa maalle ja kuljettaa sitten johonkin soveltuvaan vastaanottopaikkaan. Mutta et, et jos sedimenttia, sedimenttien niin kun kunnostusta lähettäisiin miettimään siltä kannalta, että aiheutuuko niistä riskejä vai ei, niin sit se pitää kyllä arvioida ihan tapauskohtaisesti just niiden riskien perusteella. Eikä Suomessa juurikaan ympäristöviranomaiset kyllä ole, ole ihan pilaantuneisuuden takia määrännyt sedimenttejä poistettavaksi merenpohjasta. Yleensä ne tapaukset liittyvät johonkin ruoppaushankkeisiin tai sen tyyppisiin sitten tässä myöskin arvioitiin sitä, että jos, jos ihan toi paiten pilaantunut alue päällystettäisiin, asfaltoitaisiin sen takia, että kun meillä oli lopputulos, että sillä ihan paimmalla alueella niin terveysriskiäkin voisi tietyssä olosuhteissa aiheutua, niin sitten se olisi noin 20 000 euroa, mutta tossakaan ei huomioitu vielä sitä, että jos sinne pitäisi järjestää jonkunlainen hulevesien ja niiden pesuvesien keräysjärjestelmä ja muu, niin se tulisi tuohon vielä vielä päälle. Tämä nyt vain yhtenä esimerkkinä, että minkälaisista suuruusluokista näissä, näissä puhutaan, jos jossain vaiheessa sitten näitä venettelakoita joudutaan enemmänkin niiden maaperää puhdistamaan. Kiitos. Mulle ei ole enää, enää tän enempää, mutta varmaan muutaman kysymyksen ehtii vastata, jos on.